Moi. Tänään keskitytään lähinnä taulukolaskennan ja GeoGebran kanssa kikkailuun. Eli me tarvitaan nyt ton, jatketaan ton keskihajonnan kimpussa, että on vähän työläslaskea luokitellusta aineistosta. Mä nyt näytän käsiin, että miten se kannattaa tehdä luokitellusta aineistosta. Mulla on tässä tää vanha esimerkki kiiminkiläisten oravien painoista, mistä mä laskin luokitellusta aineistosta sen keskiarvon moodiluokan ja sitten laskin kuvaajan avulla mediaanin. Ja määritin ne kvarttiilit. Kuvaaja tuli silloin sieltä GeoGebrasta muutama tunti takaperin. Mä laskin silloin nämä todelliset alarajat ja ylärajat näille luokille. Ja sitten laskin nuo luokakeskukset, eli keskiarvon aina näistä. Ja nyt tarvitaan nimenomaan tätä luokakeskusta. Eli täällä on kirjasta tuo luokitellun aineiston keskihajonnan kaava, missä lasketaan summa frekvenssi kertaa luokkakeskus miinus keskiarvo. Eli nyt se sitä etäisyyttä keskiarvosta ei mitata yksittäistä havainnosta, kun emme tiedä yksittäistä havaintoa. Me tiedetään, että tuolla välillä on 41 eri havaintoa, mutta me ei tiedä yksittäistä havaintoa. Eli luokkakeskuksesta vähennetään keskiarvo ja korotetaan toiseen. Ja sitten kerrotaan frekvenssille. Ja tämän voi tehdä esimerkiksi vaiheelta tälleen, että otetaan toi keskiarvo, anteeksi, luokkakeskus miinus keskiarvo, luokkakeskus LK miinus keskiarvo, ja se on helppo laskea sille, että on tuosta luokkakeskuksesta, muutetaan laskimeksi, luokkakeskus miinus, tuolla on keskiarvo, noin, ja sitten taas seuraava, luokkakeskus miinus keskiarvo, noin. Tässähän on matemaattinen kaava, ja me voidaan yleensä niitä matemaattisia kaavoja kopioida alaspäin, mutta tässä käy mielenkiintoisesti, eli tälle. Mä kopioin tuota kaavaa, niin se nyt sinänsä oikeasti ottaa aina tästä sen luokkakeskuksen, koska se lähtee tuota keskiarvoakin siirtää alaspäin. Se ottaa kyllä luokkakeskuksen aina siirtää kopioidessa alaspäin, mutta kun se siirtää koko ajan tätä keskiarvoakin alaspäin, niin tämä nyt ei tämmöisenään onnistu. Jos te haluatte tehdä tämmöisen matemaattisen kaavan, missä joku paikka ei siirry mihinkään kopioita, se ottaa aina tuosta solusta tuon arvon, niin toi soluhan on nyt E13. Niin tämä nyt on taas tämmöistä hifistelyä, mutta jonkun solun voi lukita paikoilleen kaavoissa lyömällä dollarin merkit Alt-GR-näppäin ja dollarin merkit tuolta ylärivistä ton aakkosen vasemmalle puolelle ja numeron vasemmalle puolelle. Ja enterillä hyväksyy nuo muunnokset. Ja nyt kun mä kopsaan tätä alaspäin, niin se laskee tänne nämä ihan järkevästi, koska se pitää ton aina paikallaan tosta. Ja siirtää aina alaspäin, mistä se lukee tuon luokkakeskuksen. Eli siinä on niinku toi osa tästä kaavasta. Luokkakeskus miinus keskiarvo. No ne pitää korottaa toiseen kaikki nämä. Eli toi potenssi. Otetaan tuo aina tuo edellinen, tosta tää on helppoa, tuo, ja väkäsellä korotetaan toiseen. Sitä väkästä shiftiä sitä enterin vierestä, niin se ei tule näkyviin ennen kuin te painatte sen kakkosen, mutta sitten se tulee tuolta. Ja tää korottaa aina tuon viereisen solun. Korottaa aina tuon viereisen solun toiseen. No tätä voi ihan surutta kopioida, koska aina viereinen solu, tältä voi käydä tarkistelemaan mitä se tekee. Joo, viereinen toiseen. Viereinen toiseen näin. Niin tässä on nyt nuo luokkakeskus miinus keskiarvo toiseen. Ja aina pitää kertoa frekvenssillä. Eli tämä pitää kertoa tällä frekvenssillä. Plus sitten seuraava. Tämä pitää kertoa frekvenssillä. Plus sitten seuraava. Ja niin jne. Siirrän vähän tänne. Eli kertaa frekvenssillä. Tähän tämän. Eli muutan taas laskimiksi yhtä suuruusmerkki kertaa frekvenssi. Ja tässä on taas matemaattinen kaava. Viereinen kertaa tuo tuolta F-sarakkeesta. Ei mitään muuta kuin kopsaa alaspäin. Eikö niin, se aina kertoo noin keskenään. Systemaattisesti. Joo, niin näyttää tapahtuu. Ja sitten summahan tarkoittaa sitä, että nämä pitää kaikki laskea yhteen. Nämä frekvenssi kertaa luokkakeskus miinus keskiarvo toiseen. Eli summa näistä. Tuohon tuo pikasumma.
Joo, tosta noin yläpuolelle se 1,75. Se pitää jakaa nyt sitten havaintoarvojen lukumäärällä miinus 1. Havaintoarvoja oli tässä tehtävässä, kun frekvenssit niputetaan yhteen, niin 233 kappaletta. Eli nyt sitten voidaan ottaa vaikka tänne alekkaalle jaetaan aina miinus ykkösellä. Eli tähän tulee sitten tämä. Tuossa on tuo yläkerta jaettuna 233 miinus ykkösellä, eli 232. Keno-viiva jakaa 232. Ja sitten koko tästä sotkusta pitää ottaa vielä neljä juuri. Tuonne ja pikkusen tuohon, saankohan mä tuonne päin neljä juuri. Koko hässäkästä. No se neljä juuri, niin muistaakseni kun lähtee vaan kirjoittaa, ja se löytyyhän se tietenkin täältä ohjattu funktio. Jos lähtee kirjoittamaan neljä juuri, niin se pitää sieltä tulla. Neljä juuria mistä luvusta? No, tosta luvusta. Ja se palauttaa sen. 0,08, eli jos pyöritetään, niin keskihajonta on tästä otoksesta niin 0,09 senttimetriä. Ei senttimetriä, kuin kilogrammaa. 90 grammaa. Eli keskiarvo oli noin 347 kiloa, 0,347 kiloa. Ja sitten sen kahta, suurin osa oravista on sen kahta puolin, kun heittelee 90 grammaa. Se muutettaisiin vähän järkevämmiksi, eli niille grammoille. Tein vielä yhteenvedon tonne, eli nyt oravien painosta ollaan laskettu semmoista, että keskiarvo on 347 grammaa ja sitten siinä kahta puolen 90 grammaa, eli tavallaan plus miinus 90 grammaa molemmin puolin. Eli nyt oravin painoista tässä suurin osa tuossa keskiarvon ympärillä plus miinus 90 grammaa molempiin suuntiin. Eli noin 257 grammaa viiva 437 grammaa sillä välillä. Mitä mä sanon, 257 grammaa viiva 437 grammaa. Tolla välillä suurin osa oravista. Katsotaanpa miten se näkyy täällä. 257, eli toi hahlo joo 46 ja 400 tässä välillä suurin osa. No niinhän se on, tänne jää ihan vaan nämä ääripäät tänne. Suurin osa tärähtelee tohon väliin. Näin se keskihajonta toimii.